valita pois se minusta. Minun puolesta asukkaat voi matkustaa ihan mihin tahtoo, mutta avain pitää jättää. Siis toiset asukkaat kyllä jättääkin Mitä sä duunaat? Minä yritän murtautua puustiselle. Se on patterissa jotain vikaa, vesi valuu meille alakertaan. Tässähän on mieheni Seppo. Seppo Taalasmaa. Okei, me hoidetaan tää tästä sitten eteenpäin. Varmaan mennyt vaan jonnekin sukulaisille matkoille.